Mikä meininki? Kattele vaan. Ei, en mä tarvii apua. Etkö? Meni 15 vuotta kun siivillä vaan reissatessa ympäri maan. Lappeen rannasta Nurmoseen, Porin kautta ja Nakkalaan. Ei soittajaksi aleta, tiedän sen, siihen synnytään. Joskus silti mietin, kyllä en, onko tehnyt mitään järkevää. Aina viisaat mua neuvoilla opastaa, kuinka toimii nukutaan. Käänny oikeaan niin kuin vasempaan, älä paikoillesi jää. Jos siitä kaikkia olisin kuunnellut, tehnyt niin kuin käsketään. Kai Noormarun raitilla vieläkin